Suurpetojen jättämälle haaskalle kotkat hakeutuvat hanakasti. Tosin haaskasta joutuu kilpailemaan monien muiden eläinlajien kanssa. Kotkat pysyvät pääsääntöisesti samoilla alueilla ympäri vuoden. Vain aivan pohjoisimmassa Lapissa asuvat kotkat muuttavat. Maakotkapariskunta rakentaa valtavan risupesän, usein vankan männyn latvaan. Samaa pesää voi korjaamalla käyttää seuraavanakin vuonna. Emo munii pesään 1-4 munaa, joita se alkaa hautoa heti ensimmäisestä munasta alkaen. Munien kuoriutuessa vanhin poikanen on ehtinyt jo kasvaa, kun seuraavat vasta kuoriutuvat, joten se on selkeästi muita suurempi.